Joo, sieltä on nopeilta tuosta tullut lasit. Tuossa on noivat äidin nussias minulle. Imeikkää pojat kuule. Imeikkääpä pojat kuule keppiä. Keppiä vaan siellä. Palautusohjeet on siinä ja nopeet on tosi tarina rakkaudesta, huonosta huumorintajusta ja kiiltävistä esineistä. Niin kyllä, niillä hyvää huumorintaju on kuin ihan hyvä huumorintaju on kuin ädinnussias, mutta se nyt on varmaan aina tapaus kohtaista, että kellekään sanoo, että mullehan ne tietää, että minuahan voi sanoa, että pottuha on kato, niin sen verran huumorintajunen jätkä, että sen verran huumorintajunen kaveri, että ei paina, mutta katsotaanpa kuinka nopea minusta nyt tulla. Ei hyvää päivää. Minä olen vittu YouTubeen nopein nyt. Katsokaa. YouTubeen nopein. Vittu, kun oikein peili. Katsokaa oikein peili. Ihan peili, katsokaa. Kääntäni, katsokaa ihan peili. Ihan peili. Vittu. Katsokaa. Ei hyvää päivää, kun niin nopea, katsokaa, kun peili on tuossa. Katsokaa peili. Peili on. Ihan peili. Terveisiä vaan sinne nopeen porukalle, että nyt ollaan niin nopeita, että ei vittu, kun on ihan peilinen. Kylläpä sitä passoa taas näin noppela lasilla männä, että hurahtaa. Nuo on kyllä hyvät. Nuo oli hyvät, mutta kyllä minun lempparit on sitten. Sitten kun lähettää niin oikeasti lähettää niin paanalle, niin jo rupeaa. Näillä mennään sitten merikarviallakin, niin julkiskalaa kriippana nämä pääs. Niin nopea, että ei kalatkaan näe. Tai ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.